Moi, tänään mä näytän teille Puppet-tutoriaalin. Te tarvitsette ison kasan paperia. Ja tästä puppetista saa tehdä minkä kokoisen haluaa. Mutta mä näytän tälle mallin, eli minkälainen tästä tulee. Tällainen. Ja otetaan nyt tästä yksi paperi. Ja me aletaan niinku taittelemaan tätä täältä. Mä näytän nyt täältä taittelemaan tätä niinku silleen. Mä näytän heti kun tää on valmis. Ja noin. Nyt kun tää on valmis, eli tälleen ootte tehnyt sen. Otatte jonkun, minkä päällä liimaatte. Ja sitten otatte itse liiman. Ja otatte niinku tälleen, että siihen on tilaa laittaa sitä liimaa. Ja laitatte siihen sitä liimaa. Noin. Sitten jos teille tapahtui tälleen, että tänne jäi tuollaista reunaa, otatte sakset ja vähän leikkaatte sitä. Niin. Sitten teillä on tämä. Ja jos teille jäi vähän jotenkin siistimättä nämä latvat, niin kantsii siistiä. Ja no niin, nyt teillä on tämä. Ai, ei se ole sattunut kyllä. Niin teette toisen. Ja liimausalusta. Mun tippuu jotain paperiroskaa syliin. Sitten otatte toisen paperin. Teette sille saman. Mä kuvaan sitten taas, kun tää on valmis. Ja noin, teette sillä samat, kun äsken tehtiin se liimausjuttu. Kansi ehkä vähän pitää siitä kiinni. Noin. Paistaa aurinko ihan hirveästi. Ja sitten taas leikataan nämä päät. Mä käyn laittaa verhot kiinni. No niin, nyt ei enää poista niin kovaa verhot tonne aurinkosilmiin. Ja toisesta tehdään vähän lyhyempi. Sitten tän saatte itse valita. Noin. Eli mulla on nyt tämän mittaiset. Ja tätä isompaakin voi vähän täältä vielä, jos haluaa. Mutta no, mulla alkaa olla tässä nää. Joo. Ja sitten taitatte niinku keskeltä. Otetaan tää liimausalusta taas pois.
Sieltä lentää taas jotain paperiroskaa pöydälle. Mä nyt näytän tällä isommalla. Eli tää pääty pitäisi saada kiinni tänne päätyyn. No tää on nyt valmis ja sittenhän tää pienempi. Ja jos tää jää vähän tälleen epätasaiseksi, niin siitä voi leikata sieltä päädystä vähän sen. Noin, ja nyt sulla on 2 tällaista. Toinen isompi ja toinen pienempi. Otat taas yhden, ja tähän sä tarvitset lyijykynän ja paperia. Sä otat sen yhden, laitat. Mä näytän nyt tälleen, koska mä en pysty kääntämään tälleen. Ja sitten piirrät reunat. Ja mä näytän sitten, kun se on valmis. Mistä taas? Eli moi moi. No niin, eli sä teet sitten tälleen. Eli tuohon keskelle viiva. Ja sitten kun sä oot ottanut tämän mallin pois siitä, sä teet tänne reunoille vielä niinku sellaiset, minkä sä sitten taitat. Eli niin kuin näin. Sun pitäisi piirtää se. Ja sitten sä piirrät tän isomman. Isompi piirretään ihan normaalisti, ei mitään noita viivoja. Ja jos ei mennä millään pysyä, niin vähän painat sieltä. Noin. Ja isompi siis piirretään ihan tolleen normaalisti. Ja sitten taas pienempi tälle toiselle puolelle. Ja ai niin, tähän isompaan pitää piirtää ne reunajutut kanssa. Mä käännän tämän paperin. Niin tähän isompaan kanssa nää reunajutut. Eli mä näytän kohta, miten ne tehdään. Eli oikeastaan ihan samalla tavalla, mutta vaan vähän erilaisesti. Eli tällään nyt nämä tehdään. Toinen sellainen pikkunen piirretään. Ja sitten toinen sellainen isompi vielä. Eli tuossa on tuo isompi muotti. No niin. Sitten leikataan nämä. Ja no niin, nyt nämä on valmiita. Eli leikkaatte ne tälleen. Että olette leikannut nämä ulkoreunat. Ja nämä pikkuset leikataan tälleen. Että nämä jää tälleen.
Ja tässä on nämä isot. Hienoa. Sitten taitatte näin nämä reunat. Ja teille jää tällainen juttu tänne. Niin leikkaatte sen pois. Noin. Ja katsotte, ettei käsi on siinä hyvin. Noin. Ja jos teille jää tällaiset ärsyttävät jutut tonne, niin ne saa liimata niin ottaa pois tuolta. Laitan taas hetkeksi pausselle tän. No niin, ja ottakaa liimausalusta. Ja laittakaa äskeiset tulleet roskat johonkin roskakasaan, missä teidän muutkin roskat oli. Voitte viedä heti roskikseen. Mä laitan tohon mun roskakasaan noin. Noin. Sitten kun teillä on näitä, eli näitä pitäisi näyttää tältä nämä pikkuset. Ja isot pitäisi näyttää tältä. Sitten te laitatte tämän tohon näin ja laitatte nää silleen tähän järkevästi jotenkin. Jotenkin, että ne pysyisi siinä. Otatte liiman. Ja mä kohta näytän teille, mihin te laitatte sitä liimaa. Ettei sitä mennä väärään paikkaan. Eli niinku nää, kun täällä on nää lipat, niin ei sinne alle, vaan tähän päälle, näiden lippujen päälle. Ja sitten, kun täällä on se, niin mä aloitan tästä pienemmästä. Ja yritän laittaa nää jotenkin tähän järkevästi. No. Ja jos teille jää jotenkin tälleen, niin vaan vähän leikkaatte niitä. Mä nyt hetkeksi laitan tämän pausselle taas. Ja täällä on nyt tää alaleuka. Tälleen niinku valmis. Ja nyt tehdään samanlainen yläleualla. Ja nyt teillä on tää yläleukakin valmis. Ja nyt täällä on tää puppetti itse. Ja annatte niiden hetken kuivua.
Ja siivoatte nämä liimausalustat vaikka pois tästä. Tai voitte tehdä jotain muuta sen aikaa. Mä voin esitellä teille vaikka mun kaikki puppetit. Mulla on 1 sormipuppet ja 5 normipuppettia. Eli tässä on tää mun uusin tällä hetkellä. Niinku valmis. Tässä on hyvä puoli ja paha puoli. Tällä mä en ole keksinyt vielä nimeä. Ja sitten on tää mun eka. Tässä on hyvä puoli ja tää on musta susi. Ja tässä on paha puoli. Ja tässä on mun toisiksi uusin. Tää on paha puoli. Ja tää on hyvä puoli. Ja tällä on ja tää on mun lemppari. Sitten täällä on ehkä niinku sellainen, mistä mä en oikein tykkää. Oho. Flower. Ja sitten on tää mun sormipuppetti. Tollanen. Ja sitten on vielä tää mun 1 puppetti. Tässä on paha puoli ja hyvä puoli. Mut miksi mä sanon tuossa eskottais puppet? Ihan huvikseen varmaan. No. Sitten kun teillä alkaa olla se jo kuivunut, otatte teippiä jonkin verran. Laitatte sitä niinku tohon väliin tolleen. Nyt mä näytän teille. Eli tähän väliin. Laitatte sitä tohon, missä mun sormet nyt on. Ja siihen ja laitatte sitä teippiä, että noi pysyy yhdessä. Että ne karkaa toisesta. Ja voi käyttää ihan minkälaista teippiä vaan. Mutta suosittelen ehkä tällaista läpinäkymätöntä. Ja nyt teillä alkaa näyttää täältä se puppetti. Mä laitan vielä vähän lisää teippiä, joten heippaa. Eli nyt teillä alkaa ja nyt teillä on tän näköinen puppetti. Ja jos teidän mielestä nämä reunat on ihan hirveät teidän omassa, niin ei se mitään haittaa. Mut nyt teillä on tää puppet valmis. Ja te voitte tästä lähteä värittämään ja laittamaan korvia. Ja korvat tehdään oikeastaan samalla tavalla kuin ne, mitkä me laitettiin tähän nää. Ne pienet ja isot. No, moi moi!